my god, here they are. Ihan aikana mitään kattoa, vaan missä asennossa on se vahingossa koko ajan. Kyllä mä olen sitä mieltä, että se Snapchat vähän vääristää mitä sun kokoa, kun se jotenkin, mitä sä... Joo. Live life on your own terms. Yeah. Voisitko nyt kertoa tämän telikanteen yhdisteen, mikä tämä nyt on? Testo. Testo. Joo, no niin, kertokaa vähän, mitä on mennyt sitten viimeisen. Milloin se oli viime vuoden lokakuussa ja siitä tähän pisteeseen? Mitä, onko ollut tyhjä olo? Ja nyt olet taas täällä. Joo. Ja täyttymys on. Kyllä se oli se striimin jälkeen tuli semmoinen niinku... Piti vähän aikaa etsiä omaa paikkaa tässä niinku universumissa. Ei tosissaan. Mulla on ollut aika tämmöistä tasaista vääntöä. Vähän lomaillut tuossa välissä ja ottanut nyt viime aikana tosi rennosti. On silleen, kaikki nyt rullaa niinku työelämän puolelta silleen, että voi ottaa pikkasen rennommin. Ottanut kyllä, pitää sanoa, tosi rennosti lifea ja miksi ei ottaa, jos pystyy ottamaan. Ja varmaan hetki aikaa jatkaa tällesti näet pikkasen vaan tuossa ottaa iisisti ja jossain vaiheessa varmasti tulee se, että nyt pitää ruveta taas värkkäämään jotain ja viiä vaikka liiketoimintaa eteenpäin, mutta se ei ole vielä tämän hetken homma vaan. Mitä sille salille voi vielä tapahtua, kun se tila on rajoitettu, että onko vielä siitä jatkoa suunnitelmia? Tuossa nyt on silleen kinkkinen, että sitä ei voi ehkä jalostaa enää tuon pidemmälle, mitä se nyt on viety, ellei sitten vaikka seinänaapuri lähde menemään, että mä saan laajennettua sitä. Nurkkanaapuri siis. Niin, mutta tässä on monta erilaista semmoista vaihtoehtoa, mihin tuo voi viedä, mutta turha niistä sen enempää puhua ennen kuin ne konkretisoituu sitten niin, suunnitelmat. Kyllä, kyllä. Mitä Timo, sä, niin kun, sulla on ainakin valmennushommat on sun ykkösjuttu kai? Joo, nyt mä itse lopetin hierontahommat kokonaan, nyt mä teen vaan valmennuksia, sillä mä pääsääntöisesti pärjään aika hyvin. Ja nyt tietenkin tulee tää vaatebrändi sit siellä kylkeen vielä lisäksi, mutta vähän sama kuin Jooli, että nyt keskitytään treenaamiseen, että nyt olisi kova yritys mennä kisaamaan nyt tuonne 11 viikon päästä Tanskaa Iron Rebel Show. Siellä on kansainvälinen kovaluokan karkeilu tulossa. Siellä on overall voittajilla pro-kortti tiedossa. Onko rahaa palkintoja? On. On. Olisiko overallilla 1000 euroa vielä? Okay. Se on ihan niin kuin, siinä mielessä, että jengi on ilmoittautunut Brasiliasta, Koreasta, Jenkeistä asti. Sieltä tulee maailmalta, niin kuin ympäri maailmaa. Ihmisiä kisaa. Taso tulee olemaan kova. Voi olla, että mä lennän maitojunaan sen helvetin nopeasti takaisin, mutta kyllä mä voittoa lähden tavoittelemaan tietysti, että kaikkeni annan. Ja hyvä valmentaja on, täydellinen treenikaveri ja tietenkin treenipuitteet helvetin hyvät. Niin Onko ollut rankka dietti? No, nyt on 5 viikkoa takana ja nyt viimeiset 3 päivää on itse asiassa painanut jostain syystä yhtäkkiä. No se tulee sinne 5, 6, 8 viikkoa. Se yhtäkkiä tuli vaan, niin kuin, että muuten on tosi niin kuin sitä elämän parasta aikaa voi sanoa, mutta nyt on ollut kuin 3 päivää ihan tätä helvettiä jostain syystä, että kroppa vähän lyö vastaan, mutta mä oon aika hyvässä aikataulussa sillain, tai vähän niin kuin liiankin hyvässä aikataulussa, että tässä on varaa vaikka kevennellä tarvittaessa. Saisinko mä ehdottaa semmoista ihan täysin uutta lajia, sen sijaan, että meillä on shortsit, että meillä on bokserit, että meillä on pelkästään se vyölaukku. Niin. Kun sä käännyt ympäri, niin pakarat näkyy, mutta voi se tietysti olla semmoinen, joka menee niin kuin vähän, että se on semmoinen, niin kuin, että se on niin kuin, voi kuin kytkeä. Tai laittaa vehkeä sinne vyölaukun sisään, tiedätkö? Tai sitten vaan ilmaista vyölaukkuun ja se keskimmäinenkin jalkaiset arvioidaan. Lahjakka pärjää. Joo, kyllä. Entä siinäkin arvostaa sitä kireyttä. Hirmu suonikas. Ja vapaani tietysti se jossain se loppuu siihen. Milloin sä menet kiharikaskisoihin? En tiedä. Ei, kyllä mä sanon, että... Miksei? Nyt no siis, pakko vähän nyt vaan ahdistaa sulla lisää. Multa puuttuu se kilpailuhenkisyys. Aina. Mä oon varmaan monta kertaa tämän kertonut. Ihan skidistä asti, jos me pelattiin hyvän kaverin kanssa korttia, niin mä saatoin miettiä, että mä tahallaan häviin, että se kaveri saa voittaa. Ihan vaan sen takia, että se saa sen onnistumaan. Jos mä tiedän, että se on hirmu kilpailuhenkinen, niin mä monesti se saatoin tahallaan hävitä. Että se toinen saa vaan se, tiedätkö, onnistumisen tunteen, kun se ei mulle merkitse yhtään mitään. Niin ehkä se on tuossa kehorakennuksia ollut sitten, että kun ei ole sitä hirveätä hinkoa, että nyt pitää mennä ja voittaa. Niin, mutta mä en sano, että ei koskaan, mutta kehorakennuskilpailussa pääasiassa on ne lihakset, ne pitäisi hankkia ennen sitä. Ja sulla niitä ei ole, ei vaan, herran jumala. Sä oot paljon painat 120 kiloa. Ei, nyt mulla on tämmönen mini-dietti plus, että mä olin 3 viikkoa Thaimassa, missä se vähän alkoi se painon putoaminen.
niin nyt on tullut varmaan semmoinen, no 10 kiloa on tullut alaspäin nyt viimeisen puolentoista, kahden kuukauden aikana. Nyt on 109-110 ollut aamupaino. Mutta kyllä mä vaadin, mä sanon, että mun rakenne ei ole ehkä ihan se kaikista suotuisi. Jotkuthan voi, jos mä mietin vaikka jotain suomalaisia kehorakenteita, vaikka joku Mikko Ovaskainen, alle 90 kilon sarjassa, ihan mielettömän massiivisen näköinen. Silloin on ne oikeat lihakset, on kapea vyötärö, isot olkapäät, isot kädet, niin se näyttääkin tosi isolta. Mutta sitten mulla se ehkä se, just ne mitkä pitäisi olla, kun ne show-lihakset isot, ne on mulla taas pienet sitten. Ja sitten pituutta 181, niin mun rakenteella mä sanon, että se kisapaino pitää olla plus 100 kiloa ennen kuin edes niin kuin kannattaa lähteä. Koska se rakenne ehkä palvelee ihan sitten niin hyvin taas sitten. Mutta kaikista suurin syy siihen, miksi en ole kilpailu vielä tai nyt aiokkaan kilpailu, on se, kun se palo puuttuu siitä. Ja mun mielestä mä en lähde tekemään, toi on niin rankka juttu kuitenkin loppujen lopuksi. Sä tiedät sen, että se ei ole semmoinen, että no käy mä nyt huvikseen ehkä vähän kokeilemassa. Vaan siinä pitää olla se palo sitten, että nyt mennään vaikka läpi harmaa kiveä. Niin se puuttuu toistaiseksi. Mutta jos tähän nyt vaikka taikoo vielä 10 kiloa lihasmassa, niin ehkä se ajatus saattaa muuttua, kun voi miettiä, että ehkä mä saattaisinkin näyttää ihan hyvältä. VATANEN, susta on pakko sanoa semmoinen yksi juttu, että et ne, jotka seuraa sua niinku Snapissa ja tietää sun, niinku, no kukaan ei tietysti sinua niinku täysin sun vaimos tai avovaimo tai tyttöystävä, mutta lepposa kaveri, hauska tyyppi, heittää läppää, mutta salilla niin sä oot vähän semmoinen, että sit kun se sarja alkaa, niin sä oot silleen, että nyt turpa kiinni ja nyt tehdään se sarja, että sun on tosi kova. Siis ollaan Leskisenkin Jari kanssa puhuttu, että tosi kova niin kuin tekee duunia siellä salilla. Että aika siellä sulla on kyllä niin kuin ihan 100-prosenttinen palo tehdä täysiä. Teetkö sä koskaan lepitreenejä silleen, että ne on vähän pumppaa? No jos mä menen yksin treenaamaan, niin silloin niitä sattuu tulemaan. Mutta monesti me Timon kanssa molemmat tullaan salille, ollaan se, ei tästä tule yhtään mitään. Niin. Sitten laittaa, toisen painostus miten se kanssa tekee miten sitä. Sen? No se oikeastaan... Moni kysyy, miten saada se treenimotivaatio, tai se ehkä yksittäisenkin treenin motivaatio sille ihan kattoon. Se monesti menee vaan silleen, että me löntystetään sinne, ollaan tyyli ihan hiljaa siinä respassa vaan molemmat. Mut sitten hyvä biisi ja lämpö päälle, ensimmäinen toinen kova sarja, saat lihaksiin painetta. Ja sit se vaan syttyy lähestulkoon joka ikinen kerran. Tosi harvo on silleen, että sä oot tehnyt pari sarjaa ja vieläkin on semmoinen fiilis, että ei tästä tule mitään. Vaan se on vaan se, jos sä oot vähän väsynyt salille, niin en mä koskaan kotona sille, että salille. Mä menen salille, kun mä tiedän, sinne pitää mennä. Ja sit se innostus vasta syttyy. Voi olla, että me ollaan Timon kanssa ihan masentuneen näköisiä, kun me tullaan salille. Ja sit treenin jälkeen, että ei vitsi, että oli kova treeni. Vitsi, on siistiä. Että se, monesti se tulee se innostuminen vasta sitten, kun ruvetaan treenaamaan. Niin. Mä en osaa antaa tuohon mitään reseptiä, että mistä sitä motivaatiota ja intoa saa vaan. Ja kyllä siinä on sekin, että miten tietenkin sä oot jaksanut itse motivoida itseäsi vai lähteekö aina se treeni? No ainakin toistaiseksi. Siinä on myös sekin, että kun toinen, jos sulla on itsellä vaikka löysä päivä, että ei vittu nyt ei jaksa, ja toisen huomaa se... Eilen. Ai mulla vai? En mä tykkää. Mä tuun varmistamaan sulle. Ja sit mä vaan jotain ihan samaa, että sit tehdään treeniä. Ja sit Timo tulee treenikassin kanssa. No mäkin treenaan sitten. Mutta just ei halua tuottaa toiselle sitä pettymystä, tai sillä tavalla, että valittaja ähkisi vielä, ei vittu niitä ei jaksa, tai sillä että sitten toisen treeni kärsisi, vaan sitten kanssa niin sätkitäisiin mukana ja hymyillään vaikka vituttaa. Niin kuin, että se vaan pitää jotenkin, sit, kun siinä on se tavallaan toisen panostus, sä et halua kustaa toisen treeniä, tai toisen fiilistä. Oletteko te aina treenannut jonkun kanssa, vai onko ollut enemmän treeniurasta niin yksin treenaamista? Ihan silloin, kun mä aloin treenaamaan, mä en halunnut treenata kenenkään kanssa. Ja mä päätin, että mä en tuu hankkimaan treenikaveria, koska sen aikaiset kaverit oli sitä, että skipataan treeni vaan. Sitten mä huomasin, että mulla on enemmän paloja. Mä ajattelin, että jos mä en löy samaa henkistä kaveria, niin mä mieluummin treenaan yksin, koska silloin mä aina menen salille, eikä ole semmoista latistajaa siinä mukana sitten. Tai tiedätkö, semmoinen treenikaverista voi olla haittaakin pahimmillaan, jos se on semmoinen perästä vedettävä malli, että sun pitää olla, no niin, mennäänpä seuraavaan liikkeeseen. Mutta sitten varmaan Timon kanssa sit ruvettiin reenaamaan. Timo on oikeastaan varmaan ensimmäinen semmoinen oikea niin kuin reenikaveri. Niin, sitten vaan, kun vaan se tavoitteet ja se palo vaan täsmää sitten, niin sitten en mä osaa enää yksin reenata. Ei niin kuin ärsyttävänä yksin reenaamaan. Joka kerta, kun joutuu yksin reenaamaan, niin sitten on hevon helvettiä. Mä tehdään näitä ihan tyhmiä juttuja ja sitten se on ihan paskatreeni. Kyllä. Ei osaa treenaa yksin. Ei. Että alussa... Mä sanoisin, että no karkeasti voisi sanoa, sekin riippuu niin paljon. Jotkut kehittyy tosi paljon nopeammin, jotkut kehittyy tosi paljon hitaammin. Mutta ensimmäiset 3-5 vuotta voisi keskittyä ihan vaan siihen
tosi peruspodaamiseen ja sinne sivussa pitää treenivihkoa ja pyrkii kasvattamaan niitä sarjapainoja, koska mä uskon, että se kuitenkin se NS kovilla painoilla suorien sarjojen tekeminen on kuitenkin se kehonrakennuksen kuitenkin se ydin ja se perus, mihin meillekin Timon kanssa perustuu se tosi paljon. Kyllä. Ja totta kai tänäänkin tehtiin keskitettyä hauiskääntöjä, kyllä, mutta siinä oli tehty paljon muitakin raskaita juttuja sitten. Ja totta kai, jos haluaa tehdä kajakkisoutuen, saa tehdä, mutta kunhan oot tehnyt raskaat kulmasoudut ja kaikki muut siihen alkuun. Se on helvetin hyvä. Ei, mä en millään tavalla dissaa, mutta siis se vaan, että jos joku aloittaa sillä. Ja se on kuullut vähän aikaa tuota termiä. Toi joten sä nostit sen nyt takaisin taas. Ei, se on varmasti hyvä liike, mutta se treeni ei saa perustua siihen, että vaan koko ajan mietitään, että mikä tuntuu eniten. Jos sä vaihdat hehkulampu, niin sulla saattaa olla olkapäät ihan tulessa. Et se tuntuu ihan mielettömästi olkapäässä, mutta kuinka paljon se kehittää sun olkapäätä, niin se onkin sitten toinen juttu. Mitä mieltä te olette, kun nuoret kysyy teiltä sitten niin kuin kaikista hormoneista, doping-aineista, tämmöisistä, että jos mä alkaisin käyttää ja saisin sitä kautta kehitystä, niin minkälainen vastaus teiltä tulee yleensä siis vaikka ihan randomille tai ihan kohteliaasti ja asiallisesti kysyvälle ihmiselle? Timo voi vastata välillä. Vaikea se kysymys. Vaan siirrettiin. Poliittinen vastaus. Mä voin käydä kysyjänä, niin mulla ei ole sitä vastuuta. Sä voit siirtää sitten seuraavalle. Ei mulla rupes kurkku kuivamaan. No mutta. No tota, jos mulla näitähän tulee varmasti koko ajan. Tulee, melkein päivittäin. Jos on Snapissa aktiivinen, niin tulee päivittäin. Mä itse aina sanon, että mä en suosittele kenellekään. Okei, mä voisin sanoa, että mä suosittelen tosi harvoissa tapauksissa. Jos mä näen joku geneettisesti lahjakkaan, semmoisen superfreakin, ja mä näen, että hei, mä saatan kysyä sieltä, että ootko ikinä muuten miettinyt, että jos sä viedät tuon seuraavalle tasolle, niin sus saattaa tulla niinku maailmanluokan huipussa. Sä saatat oikeesti, sus saattaa tulla superstara. Mä ennenkin tätä ikinä joutunut sanoa kellekään, mä ennenkin nähnyt tässä geneettisesti friikkiä, mutta tällaisessa tapauksessa mä saattaisin sanoa, että mä niinku, en mä missään nimessä tyrkyttäisi, mä saattaisin vaan kysyä, että oletko muuten itse ikinä miettinyt. Mutta en mä kenellekään edelläkään suosittele mitään. Samaa se niinku viinaa tai huumeita suosittele sen, no et todellakaan. Sä ihminen pääsee hengestäänkin niillä. Mutta tota, jokainen tekee tai elää oman elämänsä omilla ehdollaan. Live life on your own terms, you know. Oliko se tästä? Et mä ainakin elän itse oman elämän sen tämän termin mukaan, että jos mä kuolen nytten, mä voin sanoa, että mä oon elänyt 24 helvetin hyvää vuotta. Mä en kadu mitään ja mä elän tyytyväisenä sit. Tai niinku mä voin kuolla silleen tyytyväisenä sille, että hei, mä elin täysillä. Ja mä en miettinyt ainakaan, että no mitä jos olisi tehnyt jotain tämmöistä tai olisi kokeillut tätä tämmöistä harrastusta tai olisi vaikka jotain tämmöistä testannut. Niin mä siinä mielessä voin sanoa, että niinku tämä on paljon vahvempi kuin mun. Tulisiko allegedoinen suutu jo tässäkin striimissä? Mutta tosiaan siis mä sanon sillä, että mä en suosittele sitä kenellekään. Että eihän niitä nyt kannata suositella kelleen. No niin. Joo, tää on vaan semmoinen varmasti tämän asian ympärillä, kun ja on hirveästi mystiikkaa. Mä vielä panostan sen, niin, että 90% näiden aineiden käyttäjistäkin nää vetää sitä sen takia, että ne saa pillua baarissa. Eli mä saan ihan oikeassa, sehän on niin surullista kuin oikeasti on, että ihmiset ei tiedä syömisessä, mitä ne menee salille ekan kerran. Ei se ei olekaan se penkkitulos vai? Ei, sinne alkaa vetää sitä roinaa sen takia, että saa pillua. Mun mielestä on helpompi pillua, jos sitä huotamasta kivat vaatteet ja mä harjoittelen vähän repliikkejä. Että ei näin lihaksi oikeassa saa pillua. Okei, nyt kun pentitään repliikkiaiheeseen, niin mikä nyt on semmoinen iskolaus, joka varmasti Timo toimii? Ja tietenkin sitä. Only plants grow naturally. No itse asiassa, jos mä sanon, niin mun ensimmäinen iskureplikki, mitä mä sanon mun omalle tulevalle vaimolle, että mä oon legendaarinen testotimo. Ja hän ei tiennyt, kuka on testotimo. Mä luulin, että hän tietää, koska hän oli Vatasen vaimon Facebook-kaveri. Ja mä luulin jostain syystä, että hän tietää, kuka mä oon, koska me keskusteltiin Tinderin kautta, mutta ei tiennyt, kuka oli testattima, en nolasin itteni aika hyvin, mutta suosta lähtee vielä treffeillä ja ilmeisesti vielä tuossa alttarilla ainakin käymään, en tiedä mitä tulee vastaamaan, mutta oikein patskulle. Mutta siis ehdottomasti hyvin semmoinen, jos joku kysyy tuosta aihealueesta, niin todella niinku siis vastaan. Tai siis miksi? No koska ei se todella harva tulee hyötymään siitä niin paljon kuin, että mitä se voi ottaa sulta pois. Et, ja monella ei ole tietämystä, mitä niiden kanssa tehdään ja sit voidaan hölmöillä, mutta siis totta kai en suosittele vaikka, sanotaanko nyt vaikka sinäkin alkoholia silloin tällöin käytät. Mitä? Se vittu pullo suuhun ja alat litkimään. Kuvittelet, että se on limsaa tai toi vesipullo.
mä sitä suosittele kenellekään. Tai pidä sitä ns. Syvänä, jos joku tulee kysymään 15-vuotiaana, mikäs leka sieltä alkosta pitäisi hakea, niin kyllä se varmaan sanoo, että kuule, älä hae mitään, vaan mene salille. Niin. Vähän samalla silleen niin kuin periaatteella, että ei voisi suositella. Ja jos joku sille tielle harkitsee lähtemistä, niin kannattaa ottaa hyvin paljon tietoa myös ennakkoon siitä ja ottaa ne hyväksy ne riskit, mitä se voi tuoda. Että ei olekaan silleen, että aha, okei, tässä nyt kävi näin. Että se on tietoinen siitä, että sä otat sen riskin ja nimenomaan. Sitten jos lähdet sille tielle, niin sitten myös kestät niin kuin mies, sitten, jos tulee ongelmia. Koska siinä voi olla oikeasti pahoja ongelmia. Toisille ei tule mitään. Toisille voi oikeasti tulla, ensimmäinen setti voi pistää koko tropan sekaisin. Ja. Ehkä mä sanoisin tohon niin kuin semmoisen vastauksen, että kolme kysymystä. Onko sun treeni, ruokavalio ja se palo? Ja ketkä pilaa omaa elämää. Hei, jos meillä on tämmöinen porttihuume nimeltä niin kuin ganja, niin mikähän on semmoinen porttisteroidi? Että onkohan se ryssäfemma vai susta? Kyllä se on se dianabo. Ei ole. Nämä on ne testosteroniboosterit, mitä sä oot kaupasta. Sä tribulus terestri. Joo. Siitä se lähti se. Testattu on. Mä muistan, mä ostin silloin, kun mä aloitin käymään, niin mä ostin niitä tribulus pillereitä. Joo. Ja vatsa, vittu ne röyhtäsyjä. Joo, ja hirveän hajuisia röyhtäsyjä tuli. Ja sitten ne piti oikein jonnekin taimaan sen kaapin kirjan taakse piilottaa, ettei äiti vaan löydä niitä. Ja niitä kun napsittiin siellä. Mutta ei siis paha hajuisia röyhtäyksiä tuli, se oli se suurin. Voi vaan kuvitella semmoinen niinku tyhjän vatsa aamulenki. Tuut kontallaan takaisin sieltä. Älkää nielkö mitään. Mulla on semmoinen yksi semmoinen hauska juttu, semmoinen pieni semmoinen källi, siis vähän semmoinen pidempi kestoinen ja vähän semmoinen, no aika harmiton loppujen lopuksi, että kun Utti päättää mennä kisoihin seuraavan kerran, niin aina meijosin Vespassa sitten, niin mä niin kuin, Utti, otat sä kahvin täältä näitä, mitä sä sit juokaa, niin. Ja sitten aina laittaa sen vähän muskattua dianabolle. Sitten Utti laittaa blogit. Tää dietti on mennyt paremmin kuin koskaan ennen, uudet ennen. Paino on noussut ja kiristynyt. Sitten käy kärry. Mä tiesin koko ajan, että sä et on natu. Sitten vedetään koko natuuraa pöntöstä alas. Okei. Mites kävi viimeksi, kun me Jukka lähti huoneesta pois? Mihin tää luskalla koskee, koska... Ei vittu, kato mikä kokoinen tumppu. Kato. Toi on hyvä. Kato. Toi on kyllä hyvä. Kato. Mistä kuvakulmasta tää? Ei tässä, kato. Big check, motherfuckers! Boom! Kato. Tää on kyllä hyvä. No se on Jukka. Flexa. Jukka, sulla on ihan paskat valot tää. Niin. Jos nyt tulee bannit tänillä päätteisiin, mä sanon, että se on onnistunut striimi. Tän saa varmaan vähän sekoittaa, koska tässä on tätä smäidää tässä siis, päällä. Niin onko tämä kilpa vai siis? Me ajatellaan, tehdään se, että kuka syö sen niin kuin nopeiten. Mutta mitä, mikä lasketaan tyhjäksi purkiksi? Milloin sä lähtet? Aika alkaa nyt. Se taisi olla, kuka se oli? No Timo ähkäs jotain, mutta... Jää sinne vähän jokaisen, no mulle ehkä jopa eniten. No sä ripytit sen lattialle asti. Aika nopeasti kyllä. Alle no, 10 sen. Nyt oksena äkkiä. Vittu kun sä rupesit ryystämään, sitä rupesit naurattamaan. Mua rupesit naurattamaan, kun sua rupesit naurattamaan. Mä mietit, se on paras tekniikka varmaan tosta. Timo voitti. Ja sen 5 kiloa vuodelle, tai kuukausitasolle, viikkotasolle, niin siitähän se sit selviää. Eli Puhutaan 100-200 grammasta per viikko ja niin kokonaisvaltaisesti, niin mä sanoisin, että kyykky on ylitse muiden. Kovat jalkaprässit on kovia ja sitten jos mietitään tuonne niin taka-akselille, niin joku suori jalo maastaveto, niin mä pidän sitä myös aika hyvänä kokonaisvaltaisena liikkeenä tuonne pakara-takareisi akselille. Kun te ette ymmärrä, mitä tarkoittaa hermottaminen, niin monesti kädet on tosi hyvin hermottuneet. Te käytätte joka päivä, te puuhaatte teidän käsillä joka päivä jotain, niin yleensä jotkut kädet saattaa olla hyvin hermottuneet. Mutta sanotaanko rinta, selkälihas, niin ette te normiarjesta, ette ihan hirveästi käytä teidän rinta- tai selkälihaksia mihinkään raskaisiin. Se vaatii vaan se, että lihasta ruvetaan käyttämään. Että ei mitään sen ihmeellisempää. Lempiruoka. No tällä hetkellä kun mulla on nälkä, niin mä mietin pizzaa. Top 10. Jatkuu vähän sekaan. Niin kauan kun se jatkuu, niin kaikki hyvin. Kato.
Ei, mä tulen. Kato. Oh my god! Mitä vittua sä teit taas 60? Ei vittu. Nyt rahat ulos ennen kuin hävittää. Siis jätkien voima tästä chatissa, ihan oikeesti. Se on... Siis tää... Kato, mitä kunnia, saa tommon kunnia kuuluu näille kato, kahdelle nyt, herralle. Nyt. Näille kahdelle herralle. 216 euroa. 223 euroa. Ja jatkuu vaan, jatkuu vaan. Jatkuu, jatkuu. Kantaa jatkuu vaan. Ja vieläkin! Mitä vittua? Kattokaa noita subien määrää. Lisää noita lahteja. Kalu! Ei voi olla totta. Nyt lisää vittu, niitä lahteja. Vittu, on helppoa rahaa. Mun pitää alkaa, niinku uhkapela oikeesti. Tää on lisää kuuta. Siihen se loppuu. Nämä saa lisää kuuta. Siihen se loppuu. Ei kun vieläkin mulla, jatkuu. Mulla on ilmassa pyörityksiä vielä tuolla. Kolme. Kyllä kolmesta. Ja tuolta tulos lisää vielä. Pikkasen vähän. Siihen se jatkuu, siihen se loppuu. Noni, sit nää vielä loppuu kaksi. Mä sanoin, että jos tulee 400 täyteen, mä sanoin, että mä otan 3 pyöritystä 20 panoksella. Mä lupasin sen, mä lupasin näille ihmisille sen juttu. Mä, sun se täytyy antaa se jatkuu vielä. Se jatkuu vielä, se jatkuu 25. No, nyt mennään täällä 3. Ei vittu sun kanssa, 25 panos. Joo, se on miestä. Ja sinne meni 25 euroa. 50 euroa. 35 euroa okay, takaisin. Noni. 70 euroa takaisin. Okei. Okay. Noni, okay, eli sä saat vielä, ei kun sä saat nytte... Totta kai voit olla niin lisää 2 pinniä. Mm. Okei, okay, mulla on 3 pinniä. 3 pinniällä. Okei. Ei voi olla totta! Ei voi olla totta! Ei voi olla totta! No niin, kymppiäksi, kymmeneksi. Kyllä se vaan nyt voi olla totta sitten. Kolmonen, oh my god, mitä vittua. Ei voi olla totta, kun sinusta tullut täydet jokerit. Jukka, mä... Nyt 2 000 euroa. 2200. 5 miljoonaa. 2300. 2400. 2500. Mitä? Mä olen hyvä. Kuka sä pelaa? Milloin tää loppuu? Kuka sä pelaa? Ihan vitun hirveä voitto. Tää käy tyyliseksi katto, kun toi luku kostuu. Mä loppu jo. Sä lähet nyt tästä Las Vegasiin pelaamaan, ei. Mitä vittua? Ole hyvä. No okei, mä haen yhden nopeus. Hei, tarjoitko mulle mun kisadietin nyt, mä voisin tuota kasvua vähän ostaa lisää nyt. Mitä tarkoitat sillä kasvua? Kiitoksia kaikille osallistuneille, kaikille kommenttien kirjoittajille. Anteeksi kaikille, kenen jutut vahingossa jätin lukematta tai en keren lukea. Niitä vaan tulee niin mahdottomasti, niin kaikki ei kerkeä vastaan. Mutta kiitoksia kaikille kuitenkin. Tää on kyllä mukava oli olla täällä näin ja ihan varmasti tullaan vielä toistekin. Sitten tullaan vaan sinne. Kolmannesti. Joo, kolmannesti ja silleen tullaan, ettei oo kummallakaan dietti päällä, niin sit se tarkoittaa aika rajua settiä. Chilit, syömähaasteet. Kyllä, juomahaasteet. Alasti. Mut Timo ei voi ottaa juomahaasteeseen. Kassulle 5 000 depo ja vittu 50 euron panosia. Kyllä, Timo ei voi ottaa juomahaasteita. On sitä mieltä, että se tehdään näin. Joo. Se voi tulla kesällä, heinäkuussa. Joo, kyllä. Me tuttu tänne 6:00, otetaan kuppia. Siis kyllä. Tietysti niin kuin en ihan vittu sekoilla. Ja sitten sekoillaan vähän se. Sitten. Kello 10 tai 19 on sovittu joku miitti jossain klubilla, niin. Baarissa. Kyllä. Eli siinä yhdistyy striimi Vol 3. Kyllä. Ja lähdetään yöhön. Ihmiset pääsee tapaamaan meitä kaikkia 3. Kyllä. Ja se on that's it. Kuulostaakin vaan. Se on se seuraava. Ja se, on, se voisi olla... Kiitoksia tästä. Kiitos näin. Vatanen, kun pääsit paikalle. Ei mitään, mä toivotan onnea ja menestystä sun bisneksiin ja kaikkeen muuhun. Kyllä, sitä tarvitaan. Toivottavasti tästä oli hyötyä ja apua teillekin ja saatte uusia seuraajia. Timo, tuu säkin sanon morosta vielä. Kiitokset kaikille striimissä mukana olijoille. Oli hauskaa taas täällä. Kiitos. Löydätkö mun pipo jostain? Laittakaa YouTubessa Testo Timo seurantaa. Siellä tulee tässä striimistä vielä mun kooste tästä videosta tai tästä päivästä. Joten seuratkaa mun matkaa kohti keurakennuskisoja. Mulle näin tehdään. Mikki päällä äsken käytössä.